Kai sä vaan yritä. Lightman! Lightman! Holy fuck, motherfuckers! Oi vit! Ei perkele mun! Pomosi ei auto ollu. Pomo tekee sitä. Hahaha, I fooled you. Wait, is that the sound of chopper without a rear rotor? Ei, vaan ilman pilottia. Double kill! Oh shit! Kill the boss, not me. Yeah. Can't touch this. Sä et kuollut tohon. Et ollut lähelläkään. Pomos tosi saattoi sattua. Se oma vikansa se hyppäs pois kyydistä. Kai mä oon jotain pahaa tehnyt niinku yleensä. What? Joo. What? Oi, oi! Ei oo ainakaan ihan vielä tullut varautusta. Triple kill! Huhuhuhu! Maska. We'll be right back.